kello on nyt vähän yli 8. Me ollaan täällä vaan valmistauduttu päivään. Esikoinen lähti jo eskariin ja keskimmäisellä on tänään kerhopäivä. Nyt mun täytyy kyllä lähteä viemään koira ulos. Katsoa samalla, että tarviiko vähän lapioida lunta, että päästään tuolla eteenpäin tuolla pihalla. Tosiaan salilla tässä välissä. Nyt mä menen hakemaan keskimmäisen kerhosta ja sit itse asiassa pitää mennä vielä takas salille, koska mun täytyy kuvata siellä pari kuvaa ja sellainen esittelyvideo, niin mennään sit vielä takaisin. Hain samalla pari hävikkihevilaatikkoa meidän lähikaupasta. Mä oon viime aikoina onnistunut nappaamaan sieltä näitä. Kerhoreissulta kotiuduttu. Katsotaan, mitä kaikkea hyvää täällä oli. Spinaattia, paprikaa, appelsiinia, ui naama, persimoneja. Nää on niin hyviä. Tahdin tää pinaattia, pääsee tekemään vihersmoothiea. Chili, karpaloita, Nää hävikkihevilaatikot on vaan siis aivan mahtavia. Ihanaa, että meidän lähikauppaakin on nyt tullut näitä ja mä oon useamman kerran onnistunut nyt jopa nappaamaan, että ne ei ole ollut loppu. Siis nääkin maksoi nyt 3 €. Kunhan toi meidän eskarilainen tulee tuolta eskarista, niin meidän pitäisi lähteä hakemaan ruokakauppatilaus, minkä eilen tehtiin tälle päivälle. Ja sitten meidän pitää mennä paikalliseen kameraliikkeeseen, koska mä onnistuin eilen kolauttamaan tämän mun kameran, tai se kaatui vähän jalustalta. No ensin mä ajattelin, että siis se kuulosti sen verran pahalta, että mä ajattelin, että nyt meni jotain rikki. Sitten mä katoin, että olisi vaan tää suodin, mutta nyt mä tänään huomasin, että tää on vähän tää linssikin ottanut osumaan. Tästä on tää pieni lasinäyttöhalki ja sen lisäksi, kun olin tuolla salilla kuvaamassa, niin tää ei antanut säätää aukkoa ollenkaan. Mutta sitten kun mä irrotin sen ja laitoin takaisin, niin sitten se kuitenkin toimi. Että saavat siellä sitten arvioida, että onko jotain mennyt rikki. Vaatiiko huoltoa? Sitten vaan toivotaan, että se menee vakuutukseen. Onneksi on hyvät vakuutukset. Mä tosiaan otin salin nettisivuille uusia kuvia ja uuden esittelyvideon on päässyt sellaista projektia tässä syksyllä työstämään. Ja sen lisäksi työrintamalla on ollut kaikkia muitakin ihania juttuja. On tuottanut ihania joulusisältöjä tosi monelle yritykselle. Ja sit mulla on yksi sellainen uusi jännittävä projekti toivon mukaan ensi vuonna tulossa. Nimittäin mä sain apurahan mun lastenkirjan kuvituksen järjestämiseksi, jotta saisin kustannussopimuksen. Mä oon tehnyt alustavan käsikirjoituksen lasten kuvakirjalle, mikä keskittyy ruokakasvatukseen, maatalouteen. Niin toivon mukaan nyt saisin sitä projektia tässä pikkuhiljaa eteenpäin. Ja toi apuraha varmasti auttaa jonkin verran siinä. Mutta kyllähän tässä työtä on vielä tehtävänä. Mulle muuten tulee itse asiassa kohta täyteen vuosi yrittäjänä. Kyllähän tässä töitä on saanut tehdä, mutta on ollut kaiken sen arvosta. En vaihtaisi enää pois. Yrittäjyys tuo meidän arkeen tosi paljon vapautta, vaikka on siinä myös omat vastuunsa. Mutta mä nautin ihan valtavasti, kun saan tehdä töitä itselleni ja just sellaisia projekteja, mistä mä milloinkin tykkään. Neljä viikkoa jouluun. Niin, 4 viikkoa enää jouluun. Lapset on täällä välipalalla. Mites tälle kävi? Te halus syödä näistä eväsrasioista, mitkä meillä oli kerhoreissulla mukana. Tai keskimmäisen kerhoeväät kyllä jäi kotiin. Piti hakea kaupasta korvaavat eväät, niin nythän syö sitten kerhoeväät täällä. Sitten mentiin. Ei tullut kameralinssi kuntoon. Täytyy kuulemma itse yrittää sitä irrotella tai lähettää huoltoon. Ja ei tää nyt mennyt sitten tää kauppatilaushommakaan nyt ihan putkeen. Mies ei ollutkaan tilannut niitä ostoksia meille. Hänen piti se eilen tehdä. Joten nyt täytyy sitten lähteä lasten kanssa Prismaan.
Eli sinne sitten seuraavaksi. Mä tein just meille ruokaa valmiiksi ja kuvasin tästä itse asiassa myös reseptin tällaista halloumi tortellini vuokaa. Voin laittaa vaikka sen reseptin tuohon kuvaukseen, niin voitte testata. No, mutta tähän kylkee vielä sit paistettui kasviksi. Me saatiin tossa syötyä ja nyt lähdetään sitten illaksi vielä lasten harrastushommiin. Tänään oli yllättäen aika tällainen haipakkapäivä. Yleensä mä en ota ihan näin paljon yhdellä päivällä hommaa. Että jos on kerho, niin sit me ei kyllä yleensä lähetä mihinkään kaupoille tai muualle. Mutta tänään oli vaan pakko. Joten vähän tällainen menevämpi päivä tänään. Huomenna sitten taas vähän rauhallisemmin. Vaikka nyt on vasta marraskuun loppu, niin mä oon alkanut kuuntelemaan joululauluja. Ja tää on kyllä yksi ehkä kauneimmista joululauluista ikinä.